Venom Sinä tulet. Siinä. Mä laitoin sen niinku YouTubeen. Se on vielä piilotettu. Näit sä sen? Mä laitoin... Fasessa kai linkki. Mä laitoin sulle sen. Sit siinä on kanssa sun vitu taklaus, saatana. Ai joo, sori. Taklaus, saatana. Niin Niko tappo, saatana, jonkun. Oho. Miten toi on mahdollista? Tiedä. Joo, hyvä, ei hätää. Se joku erotuomari tarkkailija. Miten nyt saa, että tää juttu, että me viedään. Ei, vähän ohi, perkele. Kato, hyvä jätkä! Ei vittu. Defense! Hei, ohi mene, hyvä. Mene. Boost, vittu se olisi mun boost. Mä hoidan. Sen yritit ottaa mun boost. Oho, huono tuli. Ihan hyvä se on, se meni ihan... tulee one chipper snappeli vasta. Niin mitä? Joku menee nyt. Ei kaikki on tätä jättää. Oho, nyt tulee mun paha. Oletuksen silleen, että Jere menee aina. Jere on Niko. Niinku hyökkäyksen. Mä jään puolustuksen edellä yleensä. Tai ei aina edes, kun sä näet, että se on järkeä. Hyvä. Jos sä näet. Menee on. Perkele, keskelle tulee hyvä. Ei siihen. Varokaset tulee. No, Nätti. Pistä keso. Ai vitsi ei nyt. Helvetti toi ehti väliin. Ihan boost. Hyvä Jere. Tuolla ois maalilla. Tänne kulmaan. Tulisko se? Ei. Ei se tule ei sais. Tää tulee. On se pajää tosta ja mä jujaan tosta ja en saa... Läpi on. Ei! Oi! No. Toi oli harkittu taktiikka. Se ei, mä yritin väistää, se ei saa sitä mua sinne mitään harkittua. Jonsköydä. Tuohon ei mitään chanssiä oo. Aha. Noni. Jonski pist. Hyvä! Just noin! Se on pelli! Vetästä, se on siellä. Trade pass! Kauhee tuuletus vittu. Joo, hirveä. Solid Venom skipi. Perkeleen. Aina paina koko ajan X. Nyt kuitenkin säännöissä, että ei spectator. Joo, protesti. Oho. Miksi meillä oli jo yksi joukkoja? Paitsi se oli kyllä ES. Joo, no ei näinhän se nyt sama asia kun tulis kattoo jotain striimiä. Melkein. Oi saakeli! Ei päässyt väliin. Mitä? Nice shot. Apulanta. Mä otin molemmat. Niko, skipi. Niko, nyt se on ihan kätä. Se pulli pois sieltä. Ei oikeesti. Se on BM, kun tyyppi, joka ei edes pelaa, niin ei skippu. Ai saakeli ohi meni. Sori. No ei oikeesti. Raus. Ei tuu ketään, nyt tulee. Vittu. Kiitti Jere. Ei mitään hätä. Vedä Jere. Mä pissän keeso. Piste. Tuli aika lailla. Ei saaki. Oi. Ja vähän hiljaa. No vedi takaperi. Nyt on paskama. Huhhuh. Hyvä save. Yli menee. Tulee niin pitkä. Niin. Jonskor. Hyvä. Maata. Parsat. Aidas. Ei saakeli. Vänskö. Ai saakeli. Save! Ei vitsi. Shit. Tolpa kautta. Pirun apulanta. Tarkka veto. Hyssää tos. Niko skipi. Ei kyllä väliin. Jaha.
ois vähän Mä kiire. pistän. Ei vitsi, se tuli vasta. Mitä? Ai, paha veto. Shit! Oh. Aloitukset suoraan maali. Se on meidän taktiikka. Niin. Mä pistän. Oikealle menee, joo. Hyvä Jonske. One chipper monkey. Noniin. Älä torri. Okei, hyvä. Älä torju. Luka yksi. Ei siinä. Paha. Ei vitsi. Ihan saanut chipattua se yli. Vedä. Chipper monkey. Hyvä! Se on siellä. 20 tsekkaa. Joo, mutta pitäis vielä saada yksi. Herra. Älä vaivu maasennukseen. Niinku panna X. X Niko. Minkään vaivu. Ei tää näytä vaan. Niko. Shit. Jotain tuolla. Jere hoida. Pistä veto. Kova vaan. Ei oo ees boost. Ei pysty vetää even kova. Ei ne vetäis. Shit! Se oli varmaan Chipper monkey. joukko saksalaisia. 4. 2. Tuo vittuut vielä. Ei nyt kesken pelivuoden kohta. Ei. Ei voi Se ei ainakaan sääntöjen mukaista. Oo, se on vaihtopenkkiin parhaillaan. Eli vitut poistaa. No siis mä oon ollut ihan hyvä tässä, vaikka itse sanon. Uutta haastetta. Haatta uustetta. Mitä? Uudestaan. Joo, uudestaan. Rauhan aika on ohi. Vittu kun vois kirjoittaa tohon, että... Ei, Jere, ei kerrota yhtään mitään tohon. No en mä siis. En voi sanoa sitä sitä striimissä. Ei vittu, Niko lähde menee tästä oikeesti. Niko, go. Niko, ready, Niko. Niko. Kiitos. Mä oon painanut ready. Mitä vittu? Nyt sit seuraat sitä peliä. Tää oli hyvä tiimi, vedetään samaa settiä vaan. Vai? Nyt One Chipper munkille annetaan turpaan. Saatan. Ja... No kato, se on tuolla toi. Ketä? Mitäs nyt? No sen nimi One on Chipper. No niin, mut siinä mikä on Chipper munkki. Chipper munkki. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Mä pistän. Vittu menee on. Ei vitsi, tuli vastaan. Noniin. Joo, ei hätä, hyvä. Jonski saat sen. No ei, kai sano. Oho, huppis. Ja keikkaa. One Chipper munkki keikkaa. Oi vitsi, Sonicki tuli, niin... Ei, Mitä vittua? Päästäkää nyt jo, et haluteko torjua. Niin. Voi vittu. sieltä maalilta lähdette, ette mene suoraan. Sit vasta lähdette, kun se on siihen kulmaan ja näet Hyvä. niin kohta se menee. No nyt tulee... Se pistää laitaa. Joo, hyvä. Mä pistän tän. Joku pönä. Näkee so... Ei. Venä. Perut. No, hyvä. Siellä on pesällä. No mut tuhottiin, niin mä en ollut siellä. Aha, boostin omasta tästä. Varokaa. No toi on mun tuonne. En mä sieltä vaikka. Oho, hyvä. Hyvä, Tekes pistä. Toni pistä. Aika paha keso. Ei, miten se noin meni? Noni. No, mä pistän. Aika hyvä keso. Oi, saa maali! Ai ei, vitun kova.
Niko painaa X. Niko Niko X. Mä kusin ton ihan totaalisesti. Hyvä. Toni X. Joo, toi kusi se. Ei, mä olisin nähdä, kun se pomppas siitä. Jonske... Eri pysy vaan. Se oli eräs. Nyt sä voit mennä. Oota missään, jos mä nyt menen enää. No ihan sama, mä oon maalilla nyt. On nyt niin paino. Mä voittaa Jonske. Et voi. Nyt tulee tipper. Ei vitsi. Jere. Mennään. Hyvä. Oho, mä osun siellä. Matata. No kun mulla ei olis tosi äsken edes tarkoitus. Virkelekö se osuu tohon? Tarkoitus osuu. No totta kai oli. Mä pistän... Ei Et pistä. sä oo. Kesotti. Mä tuun pois. Sitten. Oho, mitäs tää kamera menee? Mä pistän... Aro, ne tulee vasta. Joo, piti vähän hyppää. Oi, hyvä! Ei mennä! Miten meni noin helposti? Joko, No, se oli ei se... yllättävän veto ja Niin. tuli niin nopea. 80 kilsaa tunnissa. Joo, kato, aika hyvä. Se on se pallon kulmaa, niin se meni eri suuntaan. Pallon kulmaa. Pallossa ei kulmia, mitä helvettiä. Vittuti. Mutta ei oo kiekossa tää, toi on pallo. Oi sori, ketä ikinä könää. Se kiekko on edelleenkin pallo. Ei kiekko. On kiekko. On sama mitä siinä lukee. Oi. Mä pistän. En mä usko. Joo, kyllä mä pistän. Kato, aika hyvä. Jatka. En mä saa. Toi tekee. Oi saatana. Ohi mene. Menee ohi varmaan. Joo. Jonske torjuu se ohi. Ja tosta maali. Ei, väärä suunta. Hyvä. Mä pistän. Jere tekee maata. Mennään. Tää. Vetäkää siitä. Paitsi, ei toi chippermunkki tulee tonne. Oi Omari! Kuka veti Omari? En mitenkään pääse torjumaan. Ei saatana, kuka teki Omarin? Niko Skipi. Jonska tai tonne. Ei kun pakko katsoa, katsotaan mitäs nyt. Voi vittu Jonske. Jonske vaihtaa. Ei, se Mä en oli... ois mitenkään mun se oli torjua, paha. varsinkin kun mä ajoin vittu takaperin siinä. Se oli Ei, se oli ihan munkki. Toni Membo. En mä kun toi tulee. Sä annat sillä paino. Ei kato kun nyt mä perin tollas. Oho Jorrier. Mä pistän tää. En pistäkään. En mäkään. Oho. Aika riskipeli. Pis pois. Jere on. Ja siellä! Ei. Kyllä se joku ehtii väliin. Ei. Joku ehtii väliin kun pallo on jo maaliviiva. Ei ikinä näet, onko se menossa maaliin. Aina kun se menee ihan selvästi, ei vaan. Piste jos se ei mene. Mä tiedän mitä joten sanoa. Mä luulin, että joku ehtii sinne väliin. Mä otan. Oho. Se oli aika hyvä, kun mun loppu toi boosti kesken, niin osui siihen tokana siihen palloon. Jonski vedessä. Ei perkele. Eihän tämä oli alhaalla. Eihän se osu, ei se osu. Ainakaan pahasti. En mäkään osu. No kun mä luulin, että se osuu, mutta ei se osunutkaan. Mä osun. Oh ja siellä, nice shot. Se on pesässä, ei vitsi. Toi oli aika äkäinen. Paljon tuli 108. Pesässä. 108. Kato mikä kierre. 108 kilsaa tunnissa. Vielä yksi. Tää on maaliero. Varko. Ui saake. Aha, se pomppas oudosti. Ei päästä. Hyvä Jere, hyvä. Suoraan siihen maali eteen. Nimenomaan. Hyvä Jonske. Sieltä tulee one chipper munkki taas vasta. Ei vitsi toteus. Mä en tiedä, sä olisit niinku laittanut se mua päin ja sit ois vaan kimmossa. Joo, se oli voitto.
Istukaa alas. 4-1. No. Ei voi olla.